No niin. Tää on kissa esittelyssä. Haloo. Haloo. Niinku äijä näyttää niin siltä, että se ei vaan jaksa. Se ei vaan halua olla. Mut joo. Siinä se on. Haloo. Ois kirkas. Ja se menee aina tähän chillaamaan, kun mä pelaan. Vai mitä, Frappe? Joo. Tää on niinku se go-to niinku tapa olla tässä näin. Ja näin meillä yleensä menee nämä yöt. Kello on nyt 5 aamuyöllä. Peace.